siellä todella oli voima, joka puhui. Voimaa näytti
Kaksi. Kyllä. Aplodit Keijolle. Huovila. Volvo BM400 boosterilla vuosivälillä 67 kokeilemaan, että kuinka se vaunu liikkuu. Ja pienen hetken päästä saadaan sitten Jukkokin liikkeelle. Anssi Peetma Vuolenkoskelta Valmet 565 vetämässä yleisessä sarjassa. Näin lähtee Anssi liikkeelle. Vetämään Massey Ferguson 135 vuosimallia 65. Katsotaan, että mihinkä massikan rahkeet riittää. Traktorit sitten liikkeelle.
8. Tänne vielä poseeraamaan. Toisen palkinnon saa Maarit Haapaniemi Vuolenkoskelta tuloksella 21.91. Ja kolmas palkinto menee Katri Toivoselle Heinolasta tuloksella 22.62. Neljänneksi tuli siis Arja Torikka Ylämaalta ja Tiina Kyrkkö otti viidennen sijan Vuolenkoskelta. Ja kerta naiset tulivat tänne, niin otetaan Tiinakin ylös ja menkää siihen eturiviin, niin saadaan teistä kaikista naissarjan osallistujista kuva niin, että se tolppa ei jäisi siihen teidän väliin. Eli menkää kaikki viisi vaikka sinne, niin te voitte mennä keskelle, te voittajat. Miesten sarjasta, kun siellä on jo kaasu melkein pohjassa, Holmströmin Jari Koskenniskasta Nuffeltilla. Ja Samua nousee sieltäkin vaikka ja kuinka, mutta katsotaan mihin saakka Jarin kone vetää tuon vetokärryn. Ja tuleeko sekin loppuun asti? Kyllä, traktori tuli. Vetokärry jäi sinne vielä hieman kentän puolelle, mutta traktori oli maalissa. Ja kannustus on kova. Äärimmäisen tasaista. Nyt sieltä näytetään, että Konnun ponteva joukkue siellä oli himpun verran aikaisemmin maalilinjan ylitti. Hienoa tasaista kisaa. Eli sieltä kuului, että Konnun Pontevilla oli 3 kertaa isommat kädetkin, niin hihna pysyi paremmin siellä. Eli taisi olla voimaa siinä joukkuessa vetää. Anteeksi, 8-3. Siellä olikin Holmströmin Juha. Pomppasin yhden eteenpäin. Eli Nuffeltilla tulee tämä veto Koskenniskassa. Seuraava on vastilainen Sami. Ja myös Juhan kone näyttäisi tekevän kaikkensa, jotta tuo kärry liikkuisi. Mustaa savua tulee sieltäkin. Katsotaan kuinka käy. Lähelle ainakin päästään, mutta ihan eivät taida voimat riittää sinne kalkkiviivoille. Aplodit kuitenkin Juhalle. Ja toisesta sijasta käytiinkin sitten tiukka kamppailu, eli toisen vedon tulokset olivat 2 metrin ero ainoastaan, ja toiseksi tuli Mikko Uusitupa Uudesta kylästä tuloksella 26.10. Kolmanneksi tuli sitten Vuolenkosken Mikko Purho tuloksella 24.10 toisella vedolla. Aplodit Mikolle. Numerolla 86 nyt Sami Laine Urajärveltä pääsee kokeilemaan, että kuinka pitkälle se kärry tulee.
tahti ja yritys on kova, mutta veto ei nyt tällä kertaa tämän pidemmälle riittänyt, mutta hieno veto kuitenkin. Aplodit Samille. Veto Tantereelle konemyyjien kanssa, niin siellä on yleisessä sarjassa mukana nyt Anne Ronkainen Heinolasta Valmet 361. Aplodit Annelle, on uskaltautunut tähän yleiseen sarjaan. Katsotaan, että meneekö tällä painolla nyt sitten ihan loppuun asti vai jääkö lyhyemmäksi. Ja kyllä se valmetti näyttäisi aika kevyen näköisesti tämänkin loppuun asti. Jukka lähtikin jo liikkeelle. Ja sitten annettiin lähtölupa ja sieltä lähtee pikkuhiljaa traktorit liikkeelle. Kovaa vauhtia siellä juoksujalkaa tullaan ja Muffikerro ottaa kyllä melkoisen etumatkan siinä, että nyt oli Muffikerro ennemmin maalissa. Hieno kisa. On kilpailu, jossa katsotaan kuinka monta naista tarvitaan pysäyttämään valtakunnan 10. kylähullu. Eli nämä ovat sitten niin sanottuja lisäkisoja, joita voimme seurata sitten aina puolelta. Ja nyt sieltä lähtee sitten kakkosvedolle Keijo Parkkonen. Ja kyllä se valmetti vaan tuntuu siellä vetävän, vaikka kuinka laitetaan lisää painoa, niin mustaa savua nousee, mutta kyllä se kärry siellä perässä tulee. Tuleeko ihan täyden matkan, ainakin kovalla vauhdilla tulee loppuun.
loppua kohti pikkasen taitaa hip. Ihan ei mennyt loppuun asti, mutta todella hieno suoritus Keijalta. Aplodit Keijalle! Ja tässä sitten kun odotetaan... Ja niin lähtee Simo liikkeelle. Kyllä sieltäkin aika vauhdikkaasti lähdetään tulemaan. Ja jaksaako ihan loppuun asti nyt? Tähän kohtaan se jäi, mutta hieno veto oli Simolta. Aplodit! V8:lla kokeilemassa, että kuinka pitkälle tämä sitten vetää kärryä. Ja ääni on ainakin komea. Se tuli niin hienosti, että nyt on raikuvat aplodit paikallaan. Näitä kolmea parasta saapumaan paikalle, eli Keijo Parkkonen, Simo Riittinen ja Jukka Huovila, jos saavutte tähän lavan läheisyyteen, niin pistetään pokaalia kouraan. Eli haastekisassa valmiina Konnun Pontevat ja Vuolenkosken kyläyhdistys. Ja lähtömerkki on annettu, sieltä lähtevät traktorit rullaamaan, katsotaan kumpi rata vie voiton. Konnun Pontevilla on kova ote, mutta niin näyttää myös hyvin kampaihin laittava Vuolenkosken kyläyhdistys, joka ottaako viime metreillä voiton. Näinkö kävi? Olipa tiukka kisa, mutta tämän seurauksena tai jälkeen pyydämme, että nyt onkin tulleet palkintojen jakoon tämän toisen sarjan kolme parasta. Eli Kaisa kertoo järjestyksessä voittajaksi sitten lopulta tuloksella 39.80 Vuolenkoskelta Keijo Parkkonen. Ja toiselle sijalle tässä kilpailussa tuloksella 33.30 toisella vedolla Simo Riittinen Kuortista. Ja kolmannella tilalla tällä ensimmäisellä vedolla, kun oli vähemmän painoa, niin kolmanneksi tuli Jukka Huovila Ylöjärvisiltä ja tulos oli silloin 40.80. Sitten seuraava kilpailija tuosta Tuuning-sarjasta. Sieltä lähtölaukauksen antaa Juho Haapakorvelle Jokelasta. Ja hienosti tuli Juhonkin traktori ja äänet olivat yhtä komeat tässäkin ja on ainakin sitten renkailla kokoa myös. Ihan ei nyt loppuun asti tullut tämä, mutta hieno suoritus. Ja kello alkaa olla nyt sen verran, että tämä kisa, kuinka monta miestä... Koska Tauno Lehtinen, 6-5 massikka on siinä alla ja katsotaan, että kuinka pitkälle se kärry tulee. Ja sieltä kaasuttaa Vuolenkosken VPK-palopäällikkö Tauno Lehtinen.
Ja hieno veto. Ihan se ei loppuun asti riittänyt, mutta tässä kisassa käydään kakkospaikasta varmasti tiukka matsi. Nuffi oli nyt sitten tällä kertaa tässä sarjassa se kaikkein kova. Sitten haastekisan jälkeen päästään taas takaisin 3-tonnisten sarjaan. Siellä seuraavana numero 26 Mikko Vesalainen Myllyojalta Porson Supermajorilla. Tämäkin kärry tuntuu liikkuvan kyllä kaikilla todella pitkälle. Lusin Lukko ja Vuolenkosken VPK rinta rinnan. Ja lähtömerkki on annettu, sieltä lähtee liikkeelle molemmat joukkueet. Mahdoton voima on. Kumpi tulee? Puoli pyörää edellä on VPK ja taisi pitää sen asetelman aina loppuun asti. Eli tiukasti Vuolenkosken VPK otti voiton sieltä Lusin Lukosta. Paikalle. Mutta nyt vielä otetaan. Ja sieltä sitten
laitetaan Kantalan Pekka matkaan. Ja näytti siltä, että oli helppoa kuin heinän teko, ja pitkällähän se tulikin sieltä Pekan veto. Ja nyt sieltä lähti liikkeelle Markku Rautelin setorinsa kanssa, ja hyvän näköisesti se sieltä tuntuu tulevan. Sitten Markun veto riitti. Aplodit. Ja lähtölupa on annettu, ja nyt alkaa traktorin veto. Kovasti tasaisesti sieltä tulee, mutta nyt ottaa kyllä Nuffikerho aikamoisen kaulan. On kyllä kirittävää siinä nakertajilla, mutta kyllä sieltä tasaista, mutta silti aika selvä tulos. Eli Nuffikerho taisi viedä tässä voiton tällä kertaa. Ja sitten toisellakin puolella suorituspaikkoja tapahtuu. Siellä on jo numerolla 29 Lääveri Jussi valmiina omaan suoritukseensa. Ja näin lähtee sitten kärry liikkeelle. Ja pitkälle tuli tämäkin vetoja, eli siellä on nyt Yläjärvisiltä Pertti Huovila Nuffield Fourilla vuosimallia 61 vetämässä kärryä. Ja hyvän näköisesti tulee jo pitkälle, ja hyvin samoille metreille näyttäisi jäävän kuin muillakin, mutta pikkasen pidemmälle ehkä. Ja nyt tuli meidän lähtömerkki, ja nyt sieltä lähdetään tasaisesti taas vetämään. Siellä Tiltut tulee kova, mutta niin tulee kyllä Kyläyhdistyksen joukkoekin. On ottanut jo pikkasen kaulaa. Mutta hyvin Tiltut jaksaa, ja Kyläyhdistys taisi tässä viedä voiton, mutta hieno tulos Tiltuilta, upeaa. Mahtavat aplodit molemmille joukkoille. Ja näin lähtee Raimollakin kärry sitten liikkumaan. Hyvin on ollut tasainen tämä sarja tähän mennessä. Siellä on kaikki tulokset on suurin piirtein 10 metrin sisällä, että hyvin on ollut tasasta tähän mennessä tämä veto. Tämäkin kärry. Majuri jaksaa vetää, mutta ja siihen sitten tienasti jaksoi Majuri vetää kärryä. Hieno suoritus Juusolta. Sitten siellä on meillä haastekisassa valmis toisessa välierässä Kuolinkosken VPK ja Nuffikerho. Sitten vaan odotetaan, että tulee lähtömerkki, ja saadaan tästä finalistit selville. Ja nyt tuli merkki, ja nyt alkaa taas armoton vetäminen. Varmaan alkaa jo vetäjillä vähän jaloissa painaa, mutta ei kyllä se, kun vauhtiin pääsee, niin kova sieltä tulee. Nuffikerho ottanut jo kaulaa, ja nyt Nuffikerho taisi sieltä voiton viedä. Eli finaalissa ovat sitten puolet.
vetämisen jälkeen. Ja tasaisena näyttää jatkuvan tämä sarja edelleen. Siellä tuntuu olevan hyvin samoille metreille menevän nämä vedot. Siellä myös Jarmon veto kantoi hyvinkin pitkälle. Ja nyt lähti samaan aikaan sitten myös Tarmo Juotasniemi toisella radalla kärryä vetämään. Katsotaan, mikä menee kovempaa, traktorin vetäen vai sitten ajaen. Nyt on tasainen kisa, finaali on tiukka. Ja Nuffikerholle meni voitto tässä kilpailussa. Eli Nuffikerho on haastekilpailun voittaja ja sieltä myös Tarmon traktori mustaa savua tähän voittajien ylle. Ja näin lähtee sitten Henri liikkeelle. Ja kovaa ainakin tulee, kuinka pitkälle sitten puhti riittää. Oli ainakin todella komea ja kyllä se pitkälle tuli. Teistä sitten potretti. Eli astukaa ihan siihen reunalle, niin kaikki olette samassa linjassa. Ja hyvin näyttäisi liikkuvan paripyörien voimalla tuo vetokärry, jossa nyt siis kolme painavaa tukkia keskellä. Ei näytä tuottavan vaikeuksia. Hyvin tuli. Ja sitten annetaan lähtölupa vielä viimeisen kerran ja nyt lähtee. Ja voimaa tulee kahden puolen.
posti. Ei meinaa kenttä riittää, kyllä tuli niin vauhdikkaasti. Viimeinen mestari.